video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä BookBeatin kanssa. Mun lemppariharrastus nytten kesän aikana on ollut ehdottomasti äänikirjat ja e-kirjat. Ja on tullut siis joka päivä kuunneltua nyt kesän aikana erilaisia kirjoja. Mä luen tälläkin hetkellä varmaan 5 eri kirjaa samaan aikaan. Viime syksynä oli oikeastaan semmoista aikaa, että me kuunneltiin paljon Juhan kanssa yhdessä tällaisia parisuhdekirjoja. Ja se oli sellaista niin kuin parisuhteen kasvuaikaa, että me tosi paljon puhuttiin meidän suhteesta ja kehityttiin. Ja sitten taas vuodenvaihteessa, niin meillä tuli tämä ruokavalion muutos, niin sitten taas siihen liittyen me luettiin paljon ruokavaliosta ja ruuasta, miten se vaikuttaa meihin ja mikä merkitys sillä on. Ja nyt sitten taas tämä kesä on ollut enemmänkin sellaista mielen tutkimista ja itsetutkiskelua ja miten meidän mieli vaikuttaa kaikkeen. Mua on hirveästi kiinnostanut tavallaan ajatuksen voima, että miten paljon positiiviset ja negatiiviset ajatukset vaikuttaa kaikkeen, mitä me tehdään ja miten meidän elämä menee eteenpäin ja miten esimerkiksi mieli vaikuttaa terveyteen. Mä oon ainakin itse huomannut, että stressi vaikuttaa todella paljon mun omaan terveyteen. BookBeatissa on yli 100 000 ääni- ja e-kirjaa ja mä itse tykkään kuunnella. Se on oikeastaan sekä että. Välillä on tilanteita, missä on kiva kuunnella. Esimerkiksi mä tykkään imettäessä kuunnella äänikirjoja. Tai sitten automatkoilla. Se on myös yksi, missä me yleensä Juhan kanssa yhdessä kuunnellaan. Mutta sitten taas välillä mun mielestä on kiva lukea e-kirjoja. On tiettyjä aiheita, vaikka missä käytetään tosi vaikeita sanoja. Tai on semmoinen vaikea aihe muutenkin, missä pitää oikeasti pohdiskella pitkään. Ja mä tykkään lukea taas sit e-kirjana, koska mä pystyn vaikka jotain yhtä lausetta lukemaan useamman kerran ja pohdiskelemaan sitä niin kuin paremmin. Ja mä tykkään siitä, että ne kirjat kulkee mukana, että mä pystyn missä vaan, milloin vaan kuuntelemaan tai lukemaan niitä kirjoja. Tosiaan täällä BookBeatillä on todella laaja valikoima. Täällä on tämmöinen kohta kuin kategoriat. Ja täältä näkyykin, että siellä sitten voi plärätä erilaisia kategorioita, mitä haluaa etsiä. Ja sitten täältä löytyy inspiraatiosivusto, eli tämmönen. Siellä löytyy, että mitkä kirjat on vaikka nousussa tällä hetkellä. Sitten siellä on suosituksia ja kaiken näköistä. Tällä hetkellä mä oon lukemassa tällaista kuin Onnistunut muutos. Tämä on Harri ja Ilkka Virolaisen kirjoittama kirja. Tämä kertoo siis siitä, että miten pystyy tekemään minkä tahansa muutoksen elämässä. Tämä antaa hyviä oivalluksia, vinkkejä. Että jos on joku riippuvuus, tai on joku paha tapa, tai joku semmoinen, tai joku mikä tahansa asia elämässä, mihin haluaa muutosta. Niin tässä on mun mielestä ollut kivoja oivalluksia ja semmoisia konkreettisia vinkkejä, että miten tavallaan päästä eteenpäin. Samoilta kirjailijoilta, niin mä oon lukenut myös tämmöistä kirjaa kuin Anteeksianto. Tämä on ollut kans todella hyvä kirja. Auttaa mun mielestä semmoiseen vapautumiseen tietynlaisista menneisyyden kahleista. Et jos on jotain katkeruutta tai jotain semmoista vihaa tai jotakin menneisyydessä, vaikka jotain ihmistä tai tilanteita kohtaan tai jotakin, niin tämä auttaa pohdiskelemaan niitä. Täällä on myös harjoituksia, että mitä kannattaa tehdä, jos on tämmöisiä tilanteita, mitkä vaivaa siellä omassa mielessä. No sitten yksi kirja, minkä mä just sain luettua, niin on tämmöinen kuin Tommy Helsteenin Enää en pelkää. Ja tää oli mun mielestä todella hyvä kirja. Paljon just sitä, miten ajattelu vaikuttaa. Tämä on aika henkinen kirja kans. Mun mielestä sopii niin kun aika monille ihmisille. Tämä auttaa niin kun pääsemään semmosista turhista peloista ja stressaamisesta eroon. Mä muutenkin on tykännyt noista Tommy Helsteenin kirjoista ja me on luettu Juhan kanssa yhdessä niitä tai kuunneltu yhdessä äänikirjoja. Ja niiden kautta on myös tullut sellaisia oivalluksia elämästä ja sellaisia rauhoittavia juttuja niin kuin elämään, mitä me on mietitty yhdessä ja mitkä on auttanut vaikka stressaavissa tilanteissa tai jossakin. No vielä pari vinkkiä, mitkä on pakko antaa. Yksi, minkä mä just luin, niin on tämmönen kuin Läsnäolon voima. Tää oli semmoinen, että tätä mä luin muutaman sivun ja sanoin Juhalle, että ei vitsi, että mitä oivalluksia, että tekee mieli vaan lukea enemmän ja enemmän. Ja tää on jännä kirja. Tää niinku on aika semmoinen henkinen kirja kans, mutta se sopii mun mielestä kaikenlaisille ihmisille. Ei ole väliä, että mihin uskoo tai on uskomatta, niin tää antaa silti semmosia oivalluksia ja ehkä vähän uusia näkökulmia asioihin. Ja tää on jotenkin tosi semmoinen terapeuttinen kirja, ainakin mun mielestä. Ja vielä yksi kirja, mikä on pakko vinkkaa, minkä mä oon ihan kohta itse asiassa kuunnellut, niin on tämmöinen kuin Joe Dispenzan Luo itsesi uudelleen. Tässä on niinku konkreettisia vinkkejä, miten elämään voi tehdä semmoisia myönteisiä muutoksia ja miten niitä omia ajattelumalleja pystyy muuttamaan. Tämä on semmoinen kirja, mikä varmaan pitää lukea monta kertaa, niin kuin itse asiassa toi Läsnäolovoimakin, niin kumpikin on semmoiset, että täytyy varmaan lukea useamman kerran, että sisäistää kaiken.
Ja toisaalta varmaan joka lukukerta tai kuuntelukerta niin aina oivaltaa jotain uutta. BookBeatilla on 2 erilaista pakettia. Niillä on Basic-paketti, mikä on 9,99 € kuukaudessa. Ja sillä saa kuunnella tai lukea 20 tuntia kirjoja kuukaudessa. Mulla on itselleni käytössä Premium-paketti. Silloin saa kuunnella tai lukea rajattomasti. Jos sä et ole vielä kokeillut BookBeatin palvelua, niin mä laitan tonne kuvausboksiin linkin, mitä kautta sä pääset kokeilemaan 1 kuukauden ajan. Ja voit kuunnella tai lukea täysin rajattomasti kaikkia BookBeatin kirjoja. Tänään on tämmönen vähän sadepäivä. Toisaalta pitkästä aikaa ihan kivaa. Siis nyt on ollut aika hektistä viime aikoina. Meillä on ollut nyt viimeisen viikon aikana joka päivä vieraita, mikä on ollut tosi ihanaa, koska sitten kun taas syksy ja talvi tulee, niin ei sitten taas näe ihmisiä niin paljon. Että meillä käy yleensä kesällä aina, tai niin viime kesänäkin oli myös semmoista, että kävi paljon vieraita. Mutta ollut myös silleen hektistä sitten siinä ohessa touhukkakin projekteja ja muuta. Tämä pitkästä aikaa tämmönen sadepäivä tuntuu jotenkin ihanalta. Julia oli muuten taas viime yönä yökylässä mummolassa, eli tuolla meidän siellä rantamökillä. Juhan vanhemmat asuu siinä asuntovaunussa sen aikaa, kun he rakentaa siihen mökkiä. Siitä voisi itse sen verran sanoa, että se ei ole itse asiassa nytten vielä jatkunut hirveästi, vaan vähän lykkääntyi viikolla. Se alkaa nyt ensi viikolla se rakentaminen. Mutta hirret saapu ja kaikki tarvikkeet siihen saapu, niin pitäisi alkaa nyt sitten parin päivän päästä. Siellä on kanat ja kyösti ulkoilemassa. Nyt kun ei ole kerennyt YouTube-videoita viime aikoina kuvaamaan, kun on ollut semmoista härdeliä, niin siksi mä oon sitten Instagramiin päivittänyt aika paljon meidän kuulumisia ja vähän muutoksia, mitä tässä on tapahtunut viime aikoina. Muun muassa eläinrintamalla, nimittäin Kyöstihän on etsinyt vaimoa jo tässä vuoden verran. Nyt me käytiin sitten hakemassa Kyöstille, löytyi 2 vaimoa, mutta ne on vielä aika pieniä, ne on tipuja. Ja ne on samasta paikasta ostettu, mistä Kyöstikin ostettiin. Täytyisi käydä kurkkaa, että mitä niille kuuluu tällä hetkellä. Ne on tuolla meidän Kertun tipujen kanssa samassa tilassa. Ne on sen verran vielä nuoria, että me ollaan ajateltu pitää niitä siellä jonkin aikaa. Tosin en tiedä, jos ne jo tulisi juttuna, että meidän aikuisten kanssa sitä voisi kokeilla jossain vaiheessa. Mutta käydään kurkkaan niitä. Tässä ekassa tilassa, niin täällä yleensä Kyösti ja kumppanit asustaa. Mutta sitten täällä keltaisessa huoneessa on nyt ollut meidän tiput. Kukkuu! Kukkuu! Eli niin kuin näkyy, niin Kertun tiput on kasvanut tosi paljon. Ja tosiaan tuolla on 2 meidän uutta kalkkunaa. Ne on Kyllikki ja Tyyne. Ja minkä ikäisiä ne nyt ois, ehkä jotain parin kuukauden ikäisiä. Ja ne on tullut ihan hyvin juttuja Kertun tipujen kanssa. Ne yleensä nukkuu samassa läjässä kaikki. Tai sitten ne nukkuu tuolla orralla kanssa monesti yhdessä. Kyösti tuli heti kärkkymään ruokaa. Mä aina käyn joka päivä kanalassa. Oikeastaan välillä pari kertaa päivässä. Katsoo, että kaikilla on vettä ja ruokaa. Ja nämä varsinkin siis syö tosi paljon. Kyllä myös sotkette, kun te aina kaadatte tämän kupin, kun tää on vähän rikki ja sitten ne levitetään joka paikka. Kauhea nälkä. Kauhea nälkä. Mä en oikein vielä tunnista, että mitkä olisi kukkoja ja mitkä on kanoja. Tavallaan tää yksi esimerkiksi, jolla on tommonen punainen vähän heltta tossa, niin voisi olla kukko. Mutta sitten taas Kertullakin on semmonen. Vaikea sanoa. We wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Sitten yksi homma, mikä on meidät pitänyt kiireisenä viime aikoina, on ollut sähkölaidun. Nimittäin meidän on pitänyt saada Ullille ja Martoille sähkölaidun jo vuoden ajan. Ja Ullet ja Martat on ollut nyt vapaana. Ja ei siinä silleen mitään, se on mennyt ihan okosti. Mutta ehkä lähinnä noi Martat varsinkin, niin ne on semmosia jekkuilijoita. Ne murtautuu välillä kanalaan, sitten ne murtautuu välillä tonne Kaapokanin häkkiin. Ja keksii kaiken näköisiä jekkuja muutenkin sarviensa kanssa. Niin sähköaita on kuulemma
ainoa, mikä pitää ne jossakin tietyssä paikassa. Kaikista muista aidoista ne tulee läpi. Niin Juha vihdoinkin sai nyt sit sähkölaitumen valmiiksi. Martoilla itse asiassa oli aikaisemmassa kodissa, niin oli sähköaitaus siellä, niin ne heti tajus sen idean. Ne ei tullut lähellekään sitä lankaa. Ullat meni pari kertaa kokeilemaan ja sai pienen tällin siitä, niin on vältellyt nyt noita. Ei yritä tulla läpi mistään enää. Mut joo, aika kiva kun on nyt yhdessä paikassa, niin ne ei pääse tekemään tuhoja. Martta. Etkä pääse enää tekemään jekkuja. Et. Älä koske siihen, voi ei. Oho, se ei toimi. Nyt taitaa olla jossakin Tätä purkautuu jossain sähkö. Meillä on vähän pitkä heinä taas kasvanut tässä, niin voi olla, että kun heinä koskee. Et saanut tälliä. Meillä oli siis vähän ongelmia tämän sähkölaitumen kanssa, kun meillä aika monikin juttu koski siihen niin kuin lankaan, kun siinä ei saa koskea mikään tai muuten se sähkö karkaa maahan. Ja sitten myös vähän kesti saada se niin kuin toimimaan muutenkin, kun se pitää mennä niin kuin, vähän niin kuin ympyrässä. Ja meillä se ei ihan mennyt. Nyt se on kyllä toiminut. Mä en tiedä minkä takia se ei nyt toimi, mutta se voi olla, että se taas jossain kohti koskee maahan. Urho! Urho! Onko nälkää? Otetaanko aamupaita? Joo. Kova nälkä täällä Urholle aamupana. No niin. Kova nälkä. Niin kuin taustalta näkyy, niin meillä on täällä uusi asukas navetassa, nimittäin Urho-possu. Urho on minipossu. Urho saapui meille tuossa viikko sitten, tai vähän päälle viikko sitten. Me käytiin hakemaan lisää kalkkunoita, niin samalla tilalla asui tää Urho-possu. Me itse asiassa nähtiin tää vuosi sitten, silloin me käytiin hakemaan kyöstikalkkunaa, niin nähtiin silloin ekan kerran. Mutta tällä kertaa kun käytiin ja nähtiin Urho, niin kuultiin samalla, että Urho on etsimässä uutta kotia, niin siitä se ajatus sitten lähti. Urho on sopeutunut aika kivasti. Se on tullut ihan hyvin juttuun meidän muiden eläinten kanssa. Ullat ja Martat ihan vähän pelkää Urhoa. Urho välillä vähän komentaa niitä, niin se on ihan hyvä, että se pitää puolensa täällä. Se tuo sille joka päivä aina meidän ruoan tähteitä. Eli siathan syö oikeastaan samoja ruokia mitä ihmiset. Siis kaikkia vihanneksia ja juureksia ja marjoja, hedelmiä, kananmunia, maitotuotteita, kaikkea semmoista. Njam njam. Tuliko hyvää? Oli. Urho on aika semmonen ahmatti, että kun on ruuasta kyse, niin se saattaa olla jopa vähän ärhäkkä. Muuten tosi kiltti possu. Mä laitoin Urholle tuollaiset auton renkaat niin kuin vesi- ja ruoka-astiaksi, että pysyy pystyssä noin. Ne on tommoset pesuvadit. Niin ei pitäisi sitten kaatua pitkin poikia. Tossa on Urhon makuuhuone. Se kaivautuu aina tuonne heinien sekaan. Täällä on sitten tämmönen karsina, missä Urho käy tarpeillaan. Sieltä on tosi siistejä. Niin ne käy niin oikeastaan yhdessä paikassa aina tekemässä tarpeensa. Muualle ne ei sotke. Oliko hyvää? Joo, hyvä. No niin. Yksi muuten hyvä puoli siinä, että Ullat ja Martat on nykyään tuolla laitumella, on se, että saa vihdoin laittua vähän kukkia tähän meidän pihalle. Tämä on laittanut nyt tähän portaalle tuonut jotain. Ihan kiva. Ja samoin kuin tuossa meillä ulkona on tommonen pöytä, minkä ääressä yleensä syödään. Niin siihen tykkään kanssa keräillä aina kukkia ja maljakkoa, mutta marjavuohi kävi aina ennen syömässä ne, niin ei voinut ikin pitää oikein mitään. Viime viikonloppuna oli Liivia-vauvan kastetilaisuus ja hän sai sitten ristiäislahjaksi tollaisen kirsikkapuun. Sitä ei vielä istutettu minnekään, se on nyt tossa vielä vähän odottamassa, että mä keksin, että mihin mä sen laitan ja pitää vähän opiskella, että millaiseen paikkaan se voisi laittaa. Mutta aika ihana. Juha. Mitä? Lähdetäänkö kirppikselle? No sähän villiksi ryhdyt. Ihan kirppikselle. Joo, otat sadepäivän kunniaksi, vois lähteä vähän kirppikselle. No nythän se rouva villiksi ryhtyy. Joo. Ihan kirpparille lähtee ja Mikkeliin vielä. Joo. Ei olla aikoihin käyty. Eli sulla on parempia ehdotuksia? No ei. Lähdetään vaan Joo. kiertelemään, kun tommonen ihana sadepäivä. Niin, sadepäivässä on omat puolensa. Voi tästä muita hommia välillä. Ei tarvi esimerkiksi
rakentaa aitoja. Tai jotain Ihana päivä tänään. Yes, ihana. Be positive. Johonkin on opiskellut mielenvaikutuksia elämään ja kaikkeen, niin se aivo pesee itseään. Kun on niin kurjaa, niin mä aivopesin itteni. Mä huijaan itteni. On niin ihanaa. On niin hirveä kurjaa. Ja siis ihminen tottuu olosuhteisiin, että ensin sitä voi niin täälläkin, kun muuttiin maalle, niin ollaan silleen, että oi miten ihanaa ja mä oon ikinä onnellinen. Mutta sitten tulee päiviä, ettei koekaan, että on niin onnellinen, niin sitten pitää sitten herätellä, että hetkonen. Kaikki on uutta ja ihmeellistä alkuun, mutta niin. Kaikesta tuleekin normaalia. Mutta pitää osata vaan nauttia siitä hetkestä ja Kyllä. olla läsnä. Kyllä, ollaan me niin nautittu, mutta helposti sitä pitää niin itsestäänselvyytenä monia asioita. Ja sitten kun vähän pysähtyy ja katselee ympärille, tajua, että on hölmöä sellainen ryntäily ja kiireily ja stressaaminen ja semmoinen. Se on hyvä muistuttaa itseensä aina niistä kivoista ja ihanista asioista, mitä kaikkea on. Niin. Tää Sirius on niin ihana, vaikka se on niin iso. Soitapas Julialle, että lähteekö kirppikselle. Mä soitan Julialle, se tulee varmaan juoksu ja alkaa tuolta mummulasta kohta. Kyllä. Lähdetään kirpparille, sillä on kiva leikkipaikka. Sirius, saatko olla sohvalla? Sirius. Liivia, kuka täällä? Oi, oi, äiti oli ulkona. Onko nälkä? On. Oi, kova nälkä. Nyt syödään ennen kuin lähdetään vähän retkelle. Niin. Mitä sulla on siellä takana? Mustikaita! Oho! Mistä sulla olisi tommosia? Kerättiin ton mummon katua Lantamäkiltä. Ai jaa. Siellä oli myös valelmia näin hirveä määrä niitä. Joo, oliko siellä kiva siellä mummolassa? Jaa. Ja siellä löytyi myös lillukoita. Oha. Ja lähdetäänkö me kirpputorille? Jaa! Siellähän on se kiva leikkipaikkakin. Joo. Joshan me saamme siellä leikkipaikka. Saat mennä. Siellä on liukumäki ja kaikki. Oho. No niin, lähdetään. Oletteko te valmiit? Lähdetäänkö kirppurille? Let's go! Let's go! Nyt mennään. Let's go! Itsekritiikki ja epäily ovat hyvin tyypillisiä muutostilanteessa. Henkilö haluaa tehdä muutoksen, mutta hyvin nopeasti idean jälkeen henkilö alkaa epäillä omia kykyjään. Tämä on hyvin tyypillistä, kun tehdään jotain uutta. Tässä vaiheessa on hyvä tulla tietoiseksi omista ajatuksistaan ja tunteistaan ja analysoida, pohjautuvatko ne jännittämiseen ja pelkoon vai ovatko ne vain seurausta muutoksen vastustamisesta ja epäilystä muutoksen onnistumiseen. Jee. Jee, päästä kirpparille. Jee, päästä kirpparille, jee. Joo. Mä tänne. Hei, moikka. Moikka. Mun leikkipaikka on tuolla. Mä menen kahville. Hei hei. Hei hei. Me tultiin isä-tyttöparkista. Kiva. No niin, mä haluun mennä. Syömään, Onko sulla vähän kuuma? hirveä, nälkä. Minä haluan mennä syömään. Joo. Mä teen hyviä löytöjä, muun muassa yhden maton, mutta mä näytän ehkä nää kotona. Joo, me käydään syömässä nyt kun ollaan tänne asti päädytty tänne Mikkeliin. Tossa on yksi semmonen kiva ravintola, mistä saa burgeria, mutta saa ton sämpylän tilalle avokadoa. Se on tosi hyvä. Se on semmoista oikein laatuburgeri ja se vie hyvin nälään. Ja mä oon tosi harvoin itse asiassa käyty nyt Mikkelissä. Niin on. Silloin kun käydään, niin on tosi kiva käydä silleen hyvin syömässä. Kyllä. Kiitos. Joo, kiitti. Kato, meillä kaikki on vain mansikoita. Ootiko mansikoitakin? Mä tykkään mansikoita. Njam, njam. Syvää.
Tää on semmoista mehevää ja soosia paljon. Tultiin tosta kirpparilta kotiin, niin Maria on tuolla ulkopuolella, että se on päässyt jostain taas vapaaksi. Ja alkuhan meillä oli ongelmia vähän, että se sähkö ei oikein kiertänyt siellä kunnolla, kun en mä oikein edes ymmärtänyt, että mitä se pitäisi kiertää siellä, mutta sitten tuli hyviä neuvoja, niin osattiin laittaa se. Tässä on vähän se ongelma, että meillä menee tää metalliverkko tässä näin. Ylhäällähän tää menee tää lanka hyvin, se ei osu mihinkään, mutta sitten täällä on tää metalliverkko ja sitten tuolla on se toinen lanka. Siinä pitäisi olla semmoiset vähän pidemmät liittimet, että se olisi vähän irti noista tolpista, mutta eipä tullut taas ajatelleeksi ja tajuttua sitä. Niin se aina välistä ottaa jostain tuohon metalliverkkoon kiinni, niin se purkautuu sinne metalliverkkoon sitten se sähkö. Täältä löytyi ainakin yksi kohta, mistä se lyö tuohon metalliaitaan tämmöisen heinänkorren kautta. Täytyy käydä katsoa näitä vähän läpi, ettei nämä heinänkorret täällä osu joka puolella. Täältähän se ongelma kohta löytyy, kun meillä on tässä navetan takana tää tämmönen 12 metrin osuus, missä ei mene ollenkaan verkkoa. Tässä on pelkät langat, niin tästä nämä on selkeästi tullut läpi. Sitten tässä oli vähän se ongelma myös, että tässä on kallio, niin tähän ei saa kunnolla tolppaa pystyyn. Tässä on turha pitkä väli tässä kahden tolpan välissä, niin sitä ei saa tarpeeksi kireille tuo naru. Eikä me jotain keksitä tähän. Jos jotkut eläimet, niin vuohet kyllä pääsee aina läpi kaikista aidoista. Ne on semmosia velmuja, että ne keksii aina kaiken näköistä. Tää rakentaa hirveän muuri tähän. Maria, tule! Tule! No niin, mä lupasin esitellä näitä kirppislöytöjä, mitä tänään tehtiin. Ei nyt ihan hirveästi löytynyt mitään, mutta jotain kuitenkin. Löysin itselleni tällaisen kivan mekon. Ja sitten löytyi Liivialle parit housut. Ja myös tämmönen kiva neule Liivialle. Ja sitten tää neule mulle. Ja sitten tämmöiset kehykset, nämä mä ajattelin tonne meidän punaiseen mökkiin. Kun siellä on vähän semmoinen beach house tyyli, niin nämä vois sopia sinne. Ja sitten vielä tämmöinen musta matto. Tää on itse asiassa aika iso. Tää on vissiin yli 2 metriä ainakin pitkä. Mä en tiedä mihin tän laittaisi. Ehkä olkkariin voisi sopia. Nyt kun meillä ei enää koko lattiamattoa, niin pitäisi sinne laittaa joku matto. Tai kokeilla sitä sopii. Sopiiks tää matto tänne? Olkkarissa vähän kaikuukin, kun täällä ei oo mitään kun ei oo mattoja oikein ja vähän ohuet verhot ja muuta, niin jos tää vähän auttaisi siinäkin. Kesällä kyllä on helpompi, ettei ole mattoja ollenkaan, kun on tuommoinen kuratassu koira, niin ei tarvitse sitten pestä niitä. Talvella on hyvä olla, kun on toi kylmä lattia, niin sitten vähän varpaiden alla jotain pehmeitä ja lämmin. Olisiko tää hyvä? Sopii sitä tänne? Joo. Sun mielestä? Joo. Joo. Se vähän tasapainottaa tuota sohvaa. Laitaanko tää vielä tähän? Näin. Tässä on kiva leikkiikki. Okei. Joo. Just siinä on hyvä. Siinä on täydellinen. Okei. Mieti, että sä olisit niinku Pariisin muotiviikoilla. Joo, just tolleen pyöräytä tähän tolleen. Just tolleen jo. Vähän tälleen ja tälleen ja... Oh, no niin. Nyt tulee hyvä
Nyt tulee hyvä. Täältä tulee hyvä. Nyt tulee hyvä. Okay. Nyt tulee hyvä. Joo. Okei, eikä se ole siinä. Okei. No niin. Eikö tää päivä ole tässä? Pitää laittaa kanat sisälle. Just. Joo, ehkä nyt on aika mennä nukkumaan. Nähdään ensi kerralla. Se on moi moi! Hieno kuva tuli. Tuli jo. Tosi hyvä.